Onko ohjaaja valmis? Valmis. Liikkeelle marssi. Seuraa. Käännös vasempaan marssi. Liike 7. Liikkeelle marssi. Juoksuun marssi. Käännös oikeaan marssi. Käyntiin marssi. Täyskäännös marssi. Hidasta käyntiä ja marssi. Käännös vasempaan marssi. Liike 7. Liikkeelle marssi, hidasta käyntiä. Seuraa. Normaali käyntiin marssi. Seuraa. Yes! Oi! Hienoa. Mereillä taas. Aika paljon käännöksiä. Yhden jutun sanon tässä vaiheessa. Huomasin, että sä teet tollakin paljon. Mä en tiedä, teet sen tahallaan, mutta sä otat vähän aina niin korjaat sitä koiran perusasentoa. Joo. Sillä eli sä pyydät niin Martin viereen, niin sit sä itse korjaat vähän silleen niin lähemmäs sitä Marttia. Et niin kun myös silleen sä voit mennä enemmän, että sä otat mieluummin poispäin sieltä ja se Martti tekisi aktiivisesti sen työn ja tulisi siihen perusasentoon. Kiinnitin vaan tossa huomiota ja nyt sä teet just äsken saman jutun. Joo. Voitus. Hetki. Joo. Käännös vasempaan marssi. Sivulle. Yeah. Käännös oikeaan marssi. Sivulle. Käännös oikeaan marssi. Sivulle. Se oli tää toinen asia. Liikkeelle marssi. Seuraa. Liike 7. Liikkeelle marssi. Seuraa. Palkkaa Hertta sitä. Myös se oli tosi hyvällä asenteella lähti nyt. Onko ohjaaja valmis? Valmis. Liikkeelle marssi. Seuraa. Hidasta käyntiä marssi. Seuraa. Käännös vasempaan marssi. Liike 7. Liikkeelle marssi. Normaali käyntiä marssi. Täyskäännös marssi. Juoksuun marssi. Seuraa. Käännös vasempaan marssi. Käännös vasempaan marssi. Normaali käyntiin marssi. Liike 7. Liikkeelle marssi. Palkkaa Hertta. Hyvä! Siis ihan eri asenteella nyt yhtä liike.
helpotetaan sitä eteenmenoa, että mä teen tonne päin. Okei. Sanokaa vaan, miten se menee. Mä otan ihan niinku kokonaisena. Jos te tekee ottaa mulle hyvin. Seuraa. Istu. Seuraa. Seuraa. Maahan. Sitten kun minun aina pelottaa, että se vaihtaa raville, niin mun on pakko ruveta palkkaa sitä aina. Mutta siinä on se hirveä vaara, että se rupeat just kehumaan ja kannustamaan sitä siinä tilanteessa, kun se pohtii raville Joo. siirtymistä, jolloin se aina saa vahvisteen siitä, että se niinku vähän himmaa. Pitäisikö hetsata? No vois myös ottaa yhden hetsausluoksen Joo, tuo. Silleen, että siellä saat itsellesi varmuutta. Joo. Tuleeko joku vaikka pitämästä? Jaksaaks mie pitää sitä? Onko se niin hirveän voimakas? Se haukkuu. Se pysyy kyllä paikallaan, mutta se haukkuu.